Runoilija Nikolai Laineen 100-vuotispäivän merkeissä kansalliskielinen toimituksemme on käynnistynyt projektin, jossa Nikolai Laineen runoja lausutaan suomeksi ja karjalaksi. Tällä kertaa Karjalan kansallisen teatterin näyttelijä Olga Portretava lausuu 4 sanaa runon suomen kielellä. Leipä, suola, ilma, vesi. 4 sanaa lyhykäistä. Mutta miksi sydämesi täyty sanoista ei näistä? 4 nimisanaa, mutta joukkoon vielä 5. laita. Sillä ilman rakkautta leipä maukkainkaan ei maita. Suolattomaksi jää särvin, ilma mielisi lyö lamaan. Janoas ei äänesi järven vesi pysty sammuttamaan. 4 sanaa yhtä vailla. Liitä sekin joukkoon niiden, ja jo näet millä lailla ihme mahti sanan 5 juodakses luo virrat vuolaat, ilmat ihanaiset laittaa. Särpimesi tuiman suolaa paistaa leivän, joka maittaa. Leipä, suola, ilma, vesi. Niitä iät kaiket kiitä, mutta niin kuin sydämesi käskee samaan joukkoon liitä, vielä sana, rakkaus.